Ja tervetuloa Roitsvokseen, tänään meille Mättökalenterissa viimeinen luukku. Nytkö tämä jo loppuu, Herran Jumala? Vastahan tässä pääs vauhtiin. Oikein hyvää jouluaattoa kaikille. Nyt ei todellakaan tehdä mitään kinkkuja tai perusjouluruokia. Nyt tehdään nimittäin jäätävä French Fries Volcano. Tämä näkyy raaka-aineeksi. Kruunumajoneesia, pari purkkia, Golden Longs ranskalaisia, 4 pussia, 4 pakettia cheddaria, kapanossijuusto, huilun tuhti, pikkusen tomaattisosetta, suolakurkkua, tomaattimurskaa, sit Lidlistä tämmöstä uskomatonta Bring the Pain tulista soossia, pikkusen perinteistä sinappia, pari pakettia gangsterräppiöljyä, ranskanperunan suolamaustetta, paprikamaustetta ja valkosipulijauhe. Semmosta tuli raaka-ainekset ja eikä ruveta hommia. Aletaan tekemään tosiaan semmonen jäätävä tulivuohari ranskalaisista ja pienillä lisukkeilla. Aloitetaan kastikkeen tekemisellä. Otetaan kippo. Kippo heitetään pari purkkia majoneesia. Siellä. Sitten sinappia. Ton verran. Sitten pikkusen suolakurkkunestettä. Ton verran. Noin, tulee tämmönen kiiltävämpi pinta vähän se. Paprikamaustetta. Valkosipulijauhetta. Sekä sitten pikkusen kurkkusalaattia. Sotketaan. Pikkusen vielä kurkkusalaattia. Ai että täysrasiallinen. Siis nam. Teidän pitää kokeilla tätä. Tää on ihan törkeä hyvä. Jääkaappiin. Sitten pilkotaan vähän makkaraa. Kuoritaan. No niin, sinne meillä makkarat kuorittuna, sitten pilkotaan. Noin saatiin makkarata. Sitten otetaan kippo. Kippoon pari purkkia tomaattimurskaa. Sitten tomaattisose. Pikkusen sotkeskellaan. Sitten tämmöstä Lidlin tulista kastiketta, tää on oikeesti todella tulista. Laittakaa maltilla. Ton verran sotketaan. Sitten vähän tämmöstä. Se on ihan jees. No niin, ja näin saatiin tämmönen tomaattisörsseli. Tää on todella tulinen ja kiva basilikamainen aromi tossa haintsi tomaattimurskas. Kansi päälle. Jääkaappiin vetäytyy. Sitten otetaan kattila. Kattilan Dr. Dren pyllykiharoista puristettua gangsterräppiöljyä. Puukotetaan sitä. Vähän omalaatuinen tekniikka, kun piti puukottaa tätä purkkia, mutta no, kyllä sieltä jotakin tullut. Saattaa tässä hetki kyllä kesti. Levy kutoselle tässä vaiheessa. Toinenkin purkki. Mikä vittu siinä on, että se katkeaa? Mitä helvettiä? Voi vittu. Lowrider. Muistakaa pitää kansi lähellä, jos syttyy palaamaan, niin ette polta koko kämppään. No niin, ja tilanne tämän näköinen. Tuolla on sörsselit vetäytymässä. Siellä rasva lämpenee, että päästään heittää pikkasen ranskalaisia. Ja nyt ruvetaan aukomaan valmiiksi nämä juustopaketit auki. Mikä näitä vaivaa, näitä pakettia? Ihan oikeasti. Nyt loppu pelleily nimittäin. Siinä meillä paketit avattuna. Sitten otetaan pari tämmöstä jäätelörasiaa. Pikkusen talouspaperia pohjalle. No niin, sitten kun tuote tulee fritistä, niin saadaan heittää tonne kaikki rasvat sitten valumaan. Otetaan lämpöä. Uuniin tässä vaiheessa ylälämpö. Ja heitetään 250 astetta. Sitten kun öljy on kuuma, niin heitetään vähän Golden Longsia. Sinne vaan ensimmäinen pussillinen. Vähän heikosti lähtee kiehumaan, tässä menee koko päivä. Täällä on nimittäin tämmönen airfryeri, niin testataanpas tällä yksi satsi noita ranskalaisia huviksen tässä ootellessa. Kertaakaan en ole vielä käyttänyt, hyvä että osaan käyttää, mutta kokeillaan. Otetaan tää kuppi täältä. Sinne niin. Kokeillaan koko pussi. Isketään sisälle. Käyntiin. Tosta M:stä kun painaa, tulee erinäköisiä ruokia ja tossa on ranskalaisten kuva, niin heitetäänpä sillä ja ei muuta kuin käynti. Täälläkin tapahtuu jotakin. Nyt kun on ranskalaisia tulossa, eli tuossa kiehuu ja tuolla pöhisee, niin otetaanpa pelti. Sitten pelille heitetään tämmönen. Sitten pellille tämmönen lautane. Nyt alkaa muuten näyttää aika hyvälle. Airfryerissa enää 8 minuuttia, pien sekoitus. Nämähän on aika tämmösiä pikkasen krispejä jo. Näistä voi tulla ihan jees. Takaisin vaan. Nyt mä otan nää pois ja heitän uudet tilalle.
Sitten pikkusen ranskan peruna mauste suolaa. Tän kun sais teille jotenkin niinku... Mun on pakko kuvata tätä toisella vähän. Siis nämä ranskalaiset, niin nämä on aivan täydelliset. Ihanasti rouhahtaa. Ai, että tää on hyvä tää suola tässä. No niin, airfryeri valmis. Katsotaan mitä täällä on. Tässä näkyy rasvakeittimellä tehty, tässä airfryerilla tehty. Maistotesti. 6/5. Airfryer. Nää ei ihan oo tän tasoisia. Ehdottomasti parempi. Liian terveyspaskaa. Sitten heitetään tuohon airfryer ranskalaisia noin. Sitten pikkusen juustoa. Sitten heitetään uuniin. Sitten grillivastus. Sillä aikaa kun se on siellä uunissa, heitetäänpäs tämä tonne airfryeriin. Sitten kikkaillaan vähän itee. Lämpötilat helvetin täysille 200 astetta ja pistetään semmonen 20 minuuttia. Let's go. Siellä juusto sulanut, otetaanpa pihalle. Siinä meillä ensimmäinen satsi. Lisää ranskalaisia. Sitten lisää juustoa. Siihen vaan lisää. Nyt täytyy laittaa tänne vähän sivummallekin jo, niin varmasti sitoo kunnolla. Tässä ei ole mitään järkeä. Otetaan airfryerista pois. Mitä on täällä on? Ihan musta. Makkara. Tähän kerrokseen voisi heittää vähän makkarata. Oh yeah. Siinä. Sitten uuni. Sulaa, oi juusto sula. Ihanat juustoni sulakaa. Nyt alkaa olla haastava setti jo. Sitten taas kiinnitellään juustolla. Ei muuta kuin uuni. Siis oikeesti ei herran jumala. Äkkiä luukku kiinni. Oi että mikä näköinen. Oh my god. No niin, nyt meillä on vuori kasassa ja sitten sinne pitäisi saada laava keskelle, joten kaivetaan tuohon semmonen reikä. Toivottavasti onnistuu. Oh my god. Oh my god. Ei Jesus, vähän siisti. Okei, semmonen reikä. Sitten soossit reikää. Jos ymmärrät mitä tarkoitan. Siinä soossi. Sitten vähän makkaroita tänne soossiin. Näin. Ai. Sitten tätä maailman parasta täytettä. Jäävuoren huippu, tämä valkoinen tässä. No niin, ja siinä päästään jälleen kerran ois aika painava setti. Ranskalaistulivuoria. Ihan ite kehitteli. Oh jee, maistetaanpa ensimmäinen. Nämä ranskalaiset on tosi hyviä. Pakko se on aloittaa testailu. Otetaan tosta vähän makkaraa. Mua kiinnostaa tää laava täällä, kun tää on tosi tulinen, että onko tää oikeesti niinku tulinen mättö vai mikä mättö tää on? Ai että. Ai että tää homma. Nyt on kyllä niin hyvää makuusta settiä, että tää on ehkä tän kalenterin oikeestikin paras setti. Siis tää on ihan törkeä hyvää. Siis miksi tällaisia ei voi tilata mistään? Onneksi meikäläinen teki ohjeen. Suosittelen ehdottomasti testaamaan. Aivan 5/5. Kokista. Harmi kun ei Pepsi Max. No niin, ja semmonen tulivuori tällä kertaa tuli itse tehtyä ja hikihän siinä tuli kun on uunit ja kaikki levyt päällä ja
airfryerit pöhöttää, niin kyllä täällä on varmaan 70 lämpötilaa. Ei maha mitään. Nyt se on tehty. Viimeinen luukku. Älkää huoliko, uudet tilaajat, teitä tuli noin vähän päälle tonni. Kokkailut kyllä jatkuu. Välissä saattaa tulla makutestivideoita ja kaiken maailman sekoiluita, mutta oikein hyvää jouluaattoa kaikille sinne. Ja meikäläinen lähtee tuhoamaan tulivuorta. Syökää kinkkua. Eikä tässä tämmöstä, tämän ihmeellisempiä. Kiitos kaikille kattojille. Laittakaa peukaloa. Tämmönen mättökalenteri tänä jouluna. En tiedä, teenkö ensi jouluna minkäännäköistä kalenteria. Saattaa olla tietän välistä. Nauttikaa tästä, vaikka ensi vuonna tästä samasta kalenterista voitte aloittaa joka päivä katsomaan ykkösluukusta lähtien 24 luukkua. Täyttä kokkaamista. Eikä tässä tämmöstä tällä kertaa. Oikein hyvää joulua kaikille. Meikäläinen lähtee harjoittelemaan GoPro 9 käyttöä tän 4 tilalle. Ja tämmöset setit tällä kertaa tosi. Eihän siinä. Roitsuvlogs kiittää ja kuittaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.